niin, tehdäänpä muutama koko kehon venytysliike. Toivottavasti koko Maria näkyy tällä videolla. Eli aloitetaan joogaliikkeillä ja aloitetaan kissakoiravenytyksellä. Eli asento on konttausasento. Kämmenet on noin hartialevyisessä haarassa ja polvet on lantionlevyisellä etäisyydellä toisista. Ajattelin, että sulla on ranne, kyynärpää ja hartia suorassa linjassa alaspäin. Uloshengityksellä aina pyöristät selän ja sisähengityksellä avaat rinnan. Eli uloshengityksellä napaa sisään. Ja sisähengityksellä napaa alas. Ja hartia liukuu taakse, lapaluut liukuu yhteen ja leuka nousee ylös. Uloshengityksellä pyöristät. Ja sisähengityksellä avaat rinnan. Ajattelin, että uloshengityksellä aina työnnät voimakkaasti alustaa poispäin itsestäsi. Kämmenet painaa voimakkaasti alusta ja polvet painaa alusta. Jos sulla olisi töpö häntä, niin se roikkuisi tuolla koipien välissä. Ja sisähengityksellä se häntä nousee ylös. Takapuoli nousee ylös ja napa laskee alustaa kohti, niin kuin joku vetäisi napaa alustaa kohti. Eli uloshengityksellä pyöristät. Ja sisähengityksellä avaat rinnan. Ja hyvä, toinen hyvä selän avausliike ja kiertoliike on selän kierto selinmakulla. Voi olla, että en näe kokonaan, mutta yrittäkää saa selin. Eli selinmaku. Polvi nousee rinnan päälle. Se toinen jalka saa olla ihan rentona alustalla, pitkänä ja suorana. Makaat selinmakulla. Sanotaan, että jos sulla on vasen polvi rinnan päällä, niin vasen käsi lepää alustassa ihan rentona. Oikea käsi ottaa otteen sieltä polven ulkosyrjästä ja ohjaat sen suoran jalan yli oikealle. Ja hyvä, huomaat jossakin vaiheessa, että kun polvi lähestyy alustaa, niin tämä vasen lapa yrittää irrota alustasta. Pysäytät siinä vaiheessa, eli nyt pitää maailmat lavat kiinni alustassa. Tässä voi tehokkaasti käyttää uloshengitystä rentouttamaan ja päästää sen polven joka hengityksellä vähän lämmäs alusta. Ja sitten kun olet valmis, niin palautat polven takaisin rinnan päälle. Ja sama juttu toiselle puolelle, eli polvi rinnan päälle. Nyt on vasen jalka ihan rentona. Vasen käsi ottaa otteen sitä oikean polven ulkosyrjästä ja ohjaa sen polven vasemmalle. Katse kääntyy aina sinne lattialla lepäävän käden puoleen. Ja sitten palautat polven rauhassa rinnan päälle ja takaisin. Ja yksi hyvä selän avausliike ja rinnan avausliike on silta-asento. Eli tästä siihen on hyvä jatkaa. Sulla on kantapäät aika lähellä pakaroita. Painat kantapäitä alustaan. Kädet saa aueta sivulle niin, että sulla on kämmenet kattoa kohti. Hartiat on ihan rentona. Katse ylös. Sisähengityksellä vaan valmistaudut. Ja uloshengityksellä alat aktivoimaan pakaralihaksia ja nostat lantiota kattoa kohti. Ja nyt painat kantapäitä voimakkaasti alustaa ja jännitä sekä pakaraa että selkälihaksia. Ja voit kävellä lapoja vähän lähemmäs toisiin. Tässä on hirveä kiusaus avata polvet. Eli pidät polvet niin, että sulla on suurin piirtein lentopallo mahtuu polvien väliin. Ja uloshengityksellä jossakin vaiheessa vaan alat ylhäältä alas pikkuhiljaa tuomaan nikamanikava takaisin alusta. Ja hyvä, tehdään vielä pari venytystä. Käänny tästä takaisin konttausasentoon. Toivottavasti näin vielä. Ja nyt sulla on taas ranne, kyynärpää, hartia suorassa linjassa alas. Ja kävelet kädet pikkusen eteenpäin, varpaat alle ja nostat takapuolen ylös. Nyt voit kävellä niitä jalkapäriä vähän lähemmäksi kämmeniä. Ja että sulla on paino tasaisesti vasemmalla ja oikealla kämmenellä ja vasemmalla ja oikealla jalalla tai jalkaterällä. Ja nyt alat työntää painoa pois niitä kämmeneltä kohti kantapäitä. Jalat on suorat ja pää saa olla ihan rento. Ja tavoitteena sulla on ikään kuin tuoda napaa jalkojen väliin. Eli työnnät napaa taaksepäin. Töpöhäntä nousee taas ylös. Paino siirtyy pois kämmeneltä.
Ja hyvä, sieltä voit sitten koukistaa polvet ja ottaa pitkä askele eteenpäin. Takimmäinen jalka menee vielä taakse, jos löytyy liikkuvuutta. Etumaisessa polvessa on noin 90 asteen kulma. Takimmäinen jalka on ihan suora. Voit laskea sormenpäät tai kämmenet siihen alustaan molemmin puolista etumaista jalkaa. Katse laskee alas. Ja voit liikutella lantiota vähän puolelta toiselle. Se tuntuu venytys siellä lonkan koukista, ehkä siellä sun pakarassa. Ja nyt jos haluat lisätä tähän kiertoliikkeen, voit laskea polven alas. Tämä on muutenkin vaihtoehto, polvi alas, jos tuo suoran jalan venytys tuntuu liian raalta. Ja tuot sen vastakkaisen kämmenen lähelle jalkaterää. Kyynärpää nousee ylös ja sitten koko käsi nousee ylös. Pyöräytä vielä hartia taakse ja nosta katse ylös. Ja hyvä, sitten lasket sieltä alas. Tehdään sama toiselle puolelle. Pitkä askel eteenpäin. Joko takimmainen jalka suorana tai takimmainen polvi alustassa. Ja sitten kun olet valmis, voit laskea polvea alas jos haluat. Etumainen kämmen lähelle, vastakkainen kyynärpää ylös ja katse kiertää. Ja hyvä, ja sitten lopuksi me tehdään joogassa aina lepoasento eli lapsiasento. Vedät takapuolen kantojen päälle. Kädet tulee eteen ja rinta saa laskea reisien ja polvien päälle. Tästä saa muuten tosi hyvä hartian venytyksen lähteä kävelemään sormen päällä eteenpäin alustalla. Ja kävelee niin pitkälle kuin pääsee ja sitten vetää vielä painoa taaksepäin. Tuntuu niin kuin hartiat lähtisi irti. Ja hyvä, siinä oli nyt siis muutama niskahartialiike ja lisäksi vielä koko vartalon venytyksiä. Seuraavassa jaksossa jalat. Heippa!